Jokainen meistä voi samaistua siihen tunteeseen, kun ei saa nukuttua, jos kärpänen pörrää huoneessa. Jostain syystä kärpäset on todella vaikeita päättää päiviltä. Ja se on myös salaliitto. Salaliittopodi. Elina Silja ja Eetu K. Joo, kärpäsenä pörrätään kärpäisen lailla huoneessa. Toi on ihan totta, että semmoinen on ihan mahdoton tappaa. Mm. Mistähän se johtuu? Niin, en mä tiedä. Siis, mä oon joskus lukenut, että se voi olla jotenkin niiden näkökulmasta ja näin, mutta mä veikkaan, että se on vaan niinku tämmöinen keksitty alibi vähän. Niin no on sillä. Se pakko olla, koska mä jostain luin viime kesänä juuri, kun yritin näistä kärpäsistä päästä taas eroon, niin että siihen pitäisi niinku vähän takapäin hyökätä ja sitten se niinku lyödä sen kärpäsen taakse, koska se lähtee lentoon, kun se näkee, että lyödään ja se lähtee jotenkin niinku taaksepäin. Okei. Mutta ei se toiminut. Ja mä oon joskus yrittänyt sillä, että mä niinku en lyö sen päälle, vaan mä lyön sen yläpuolelle niin kuin ilmaa. Koska sitten kun se nousee, niin se tulee suoraan siihen väliin. Niin aivan. Mutta ei sekään toiminut. Ei se toiminut. Se on ihan mahdoton päästä päivältä. Ja mä just tässä ei ole montaakaan viikkoa takaperin kuin kämpälläni tappelin kärpästen kanssa. Banaanikärpästen tässä tapauksessa. Mutta siinä just niin kuin taas päivittelin sitä, että miten tämä on niin kuin mahdollista tappaa. Niin varsinkin, siis nämä banaanikärpäset on vielä niin kuin 1000 kertaa vaikeampia, koska ne on 1000 kertaa pienempiä kuin nämä oikeat kärpäset. Niin, ja ne lisääntyy. Sellainen taviskärpänähän, jos niitä on yksi, niin sitten niitä on yksi. Mutta nämä banaanikärpäset tuntuu, että jos niitä on tänään 3, niin huomenna niitä on 13. Niin. Et siinä mielessä tämä on mun mielestä loistava salaliiton aihe. Ja siitä meidän kuuntelija Viljalle iso kiitos. salaliittopodi@gmail.com oli pärähtänyt vinkki tästä aiheesta. Niin jos siellä nyt on muillakin jotain aiheita, mitkä pitäisi ottaa käsittelyyn, niin voi tökätä sinne salaliittopodi@gmail.com tai Instagramissa tai TikTokissa tai niin. Missä ikinä, niin pistää meille tulemaan aihe-ehdotusta, niin mielellään kyllä otetaan vastaan. Niin, mutta joo, nämä kärpäsiin liittyy niinku paljon kyllä juttuja. Esimerkiksi just tämä sitten tämä, että ne hakeutuu aina valoa kohti, eli onko se jotenkin, niinku, mikä siinä on se syy, että voisiko se olla jotenkin, että ne onkin jotain tämmöisiä niinku koneita tai robotteja, että ne menee hakemaan energiaa sieltä lampusta. Tai. Niin, tai mulla tulee mieleen, kun aina sanotaan, niin kuin, että sä kuolevien kohdalla, että mene kohti valoa. Niin. Niin tavallaan, että onko nämä kärpäset, niin kuin, että onko se itsekin tietoisia siitä, että heidät on ihan mahdotonta niin kuin tappaa, ja eikö se muutenkaan niin kuin luonnollisista syistä kuole ollenkaan. Että he sen takia on niin kuin koko ajan menossa kohti valoa, että vittu kun pääsis päiviltä. Mutta niin. En mä tiedä, että onko kukaan nähnyt, niin kuin, kyllähän ne kärpäsiä kuolee, mulla on välillä ikkunan välissä, kun tietysti kaksinkertaiset ikkunan, niin sinne väliin näkee, että sinne niitä jää ja sitten ne pikkuhiljaa sinne nuukahtaa, mutta onko heille niin kuin, vaan ylipäätään sen vaikeata kuolla? Ja miksei me ihmiset ole otettu tästä vielä opiksi, koska meillä kuitenkin tavallaan ongelma on se, että me vähän liian nopeasti ainakin osa niin kuollaan. Niin, sitten niin kuin näitä sanontoja, mitä liittyy kärpäsiin, on kanssa niin kuin hauska. Esimerkiksi tämä, että ei nyt tehdä kärpäsestä härkästä, niin jos kärpänen on niin kuin iso ongelma, vaikea tappaa, niin kuinka vaikea tämä härkänen on tappaa? Koska sehän on vielä se on paljon isompi vielä kuin tämä kärpänen. Oletko nähnyt härkäsen joskus? No kerran mä näin. Mä oon käynyt viikonloppuisin tuossa Vallilassa mustassa härkäsessä, ja se on kyllä vaikea kanssa päästä eroon se paikka. Mutta joo, ja sitten on myöskin tämä, että olisi kiva olla kärpäsenä katossa. Niin, mä ymmärrän sen, että sehän tarkoittaa sitä, että sä oot niinku vakoilemassa, mutta jos sä oot kärpäsenä katossa, niin se tarkoittaa sitä, että sulla on niinku jalat siellä katossa, eli sä katot niinku väärinpäin sitä tilannetta. Niin musta se on kauhean vaikea niinku hahmottaa. Mieluummin kannattaisi olla niinku kärpäsenä jossain tiedätkö, pöydän reunalla, tai sille, että sä saat olla oikein niin. Päin. Tai sohvalla. Niin, paljon mukavampi. Niin. Sitten tämä, että kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Että jos se yksi kärpäinen on jo mahdotonta, niin älä nyt lähde havittelemaan niitä kahta kuitenkaan. Joo, toi on musta kanssa vähän liian iso pala haukata kerralla, että otapa kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Niin. Ei pysty. Sitten on näitä muita, näitä niin kuin perskärpäinen ja baarikärpäinen. Ja niin mikä on baarikärpäinen muuten? Mistä, tuleeko se siitä, että sä pörräät niissä baareissa, niin kuin kärpäset pörrää? Niin. Vai tai, tuleeko se niin. Siitä, kun kärpäinenhän siis syö ilmeisesti tälleen, että se ensin murskaa sen ruoansa tämmöiseksi smoothieksi, sit se sylkäsee se ulos ja sit se imee sen sillä kärsällään niin kuin takaisin. Niin tarkoittaako, tulee, no tietysti tähän baarikärpäseen vähän liittyy myös, että me monet baarikärpäset myöskin, niin ensin syödään ruokamme, sitten oksennetaan ja sitten vielä vähän imetään jotain hiivaa siihen päälle, niin ehkä se tulee siitäkin. Niin, ja sitten nämä kärpäset, niin kuin yksi salaliitto voisi olla se, että ne on oikeasti niitä niin koko maailmankaikkeuden niin kuin pahimpia tyyppejä. Et jos miettii, että kaikki tietää, että ne levittää kaiken maailman sairauksia, koska ne on siellä pörräsiä paskassa, sitten ne tulee sun niin suuhun sekin. Ja sitten ne levittää sitä
paskatautia sun suuhun ja näin poispäin, mutta myöskin sen niiden eleet esimerkiksi, kun jos sä katsot todella läheltä kärpästä, niin sehän pyörittelee sen niin kuin, tämmöisen pahaenteisenä sen niin kuin, käsiä, ihan niin kuin vaikka jossain Simpsoneissa, kun Mr. Burns tekee. Niin sehän silleen niin kuin pohdiskelevasti silleen, pyörittelee kärpästä. Että kenestä minä tänään tartuttaisin tämän tota, niin, salmonella tai jonkun. Joo, toi on ihan totta, että mikä kärpisten niinku juttu sen niinku paskan kanssa on. Niin. Joku outous siinä on, ja tämä ehkä osaltaan selittää sitä, mitä mä oon miettinyt jo vuosia, että kun netissä on olemassa tämmöinen pätkä kuin Two Girls, One Cup, joo. Niin että miten se on niin suosittu, miten sillä on niin paljon näyttökertoja, niin se ehkä selittyy sillä, että itse asiassa kärpäsiähän on ihan helvetisti. Niin. Ehkä he on vaan päässyt internetin syvälle puolelle ja tykkää just näistä tämmöisistä niin sanotusta kuppikakuista. Niin. Se selittää tätä, mutta tämä nyt ei liity tähän varsinaisesti mitenkään. Niin, mutta on se just, että jos miettii, että pelkästään Suomessa on yli 4200 erilaista lajikärpäsiä. Sitten jos miettii, että niitä jokaista laji on vielä... Niin on niitä, kuitenkin kaksi tai kolme niin, yksilöä. Pari ainakin. Niin kyllä niitä on varmaan yli niin kuin 10, joku 100 000 ehkä Suomessa. On niitä aika paljon. Mutta mulla on ratkaisu tähän, että miten näistä kärpäsistä pääsee eroon. Mä tosiaan painin niiden banaanikärpästen kanssa tässä. Ja sitten mä luin netistä, että pitäisi tehdä kaiken maailman ansoja, että laittaa etikkaa ja vettä ja jotain, tehdä sellainen reikiä semmoiseen juttuun ja kuppiin ja sitten ne sinne menee. No ei se toiminut yhtään, ei ne mennyt sinne. Tai ne meni siihen päälle ja sitten kun mä menin siihen lähelle, niin ne pölähti ne banaanikärpäset. Niin. Mutta minäpä ovelaina kettuna totesin sitten vaan yhtenä päivänä, että näähän saa tästä imuroitua. Sitten mä menin sinne, ne pölähti ilmaan, mulla oli imuri, mä aloin vaan siitä imuroimaan niitä banaanikärpäsiä sinne pölypussiin. That's it, that's it. Niin miksi ei tommonen imuri toimisi tämmöisen tavallisenkin kärpäsen kohdalla? Niin, totta. Mut mitähänkö niille sitten käy, koska ne kuitenkin tykkää näistä niinku... No sit ne on siellä pölypussissa ja sä viet sen pölypussin roski ja sit se on jonkun jätteenkäsittelijän ongelma. Niin, totta. Tai roskakuski. Niin. Siis niinku imuri. Näin, this is how to kill a kärpänen. Tai siis niin kuin, mitä silloin väliä, koska sehän on sille kärpäsellekin voitto. Koska kun se menee sinne pölypussiin, niin sitten se pölypussi mä vien sinne sekajätteeseen. Ja sitten se sekajäte kipataan sinne kautopaikalle, missä on sitä kaikennäköistä paskaa, mitä se kärpänen tykkää syödä. Win-win situation. Mun keittiö on puhdas, mä saan nukuttua yöni rauhassa, kun kukaan ei pörrää mun naama ympärillä. Ja kärpänen saa ihan rauhassa nuuskia syödä ja pyöriä paskassa. Niin, koska kyllähän kärpänenkin kuitenkin ansaitsee... Pelkkää hyvää. Emme haluta kuitenkaan salaittopodissa niin aiheuttaa mitään vihaa näitä kärpäsiä ei, vastaan. Kärpäs vihaa missään nimessä ole lietsomassa. Mun mielestä jokainen kärpäshenki on arvokas. Kyllä. Ja tässä just me päästään siitä, että niitä ei oikeastaan tarvitsekaan tappaa. Ei. Menkö valoa kohti, pistä taskulampu sinne imurin putkeen ja sitten imurin, niin sinne pääsevät valoa kohti vielä. Joo.